Terve kaikille! Tässä tulee nyt viimeinen video ennen kesälomia. Kulunut vuosi oli vauhdikas ja tapahtumarikas. Videoita tuli pykättyä kaikenlaisia ja oppilaiden kanssa ääniteltiin vähän biisejä tässä loppukeväästä, mikä oli uusi kokeilu, mutta tuntui varsin hyvältä. Alkuvuodesta kun rupesin näitä sketsejä väsäämään, niin ne on kyllä saaneet hyvän vastaanoton. Paljon kommentteja ja jakoja. Kiitos niistä. Ne tekee tästä hommasta tekemisen arvosta. Tein myös näitä perinteisempiä asiavideoita ja sitten vähän kokeilin hypätä Euroviisujunaan. Ja kaikkia näitä on katsottu ihan mukavasti, eli kannattaa varmaan samalla meiningillä jatkaa. Mutta kuten sanottu, nyt lähden tästä videotyömaalta kesälomalle. Jatkamme samalla mallilla sitten syssymmällä. Edelleen saa jakaa, saa kysyä, saa laittaa viestiä. Kaikki otan ilolla vastaan. Nyt kaikille hyvää kesää ja palataan syksyllä. Moikka!